Mä en muista oikein, mitä me ollaan viimeksi. Me taidettiin viimeksi Nikolan kanssa vähän diskoverta tonne oikeelle. Niin kun kello 4:00. Siellä. Gardeniakin. Ja sit me käytiin tuolla ylhäällä kanssa diskoverttiin sieltä. Siellä oli joku grilli, jonka vieressä oli mehiläispesä. Sitten tapettiin yksi vai kaksi mehiläistä ainakin. Ainakin yksi. Ne ei ollut itse asiassa kovin pahoja, mitä ajateltiin. Että ne oli kuitenkin aika iso kokoisia. Vasemmalla alakulmassa ainakaan ei ole käyty. Siinä oli, siellä oli sitä myrkkyä. Niin, mutta sen... Niin olikin joo. Joo, mutta pääseekö se nyt pelkällä kaasunaamarilla vai vaatiiko se enemmän? No sitten se kaasunaamari riittää kyllä. Siinä on vaan sitten niitä semmoisia mutatoituja ötököitä. Joo, niin joo. Me Helin kanssa jouduttiin haistelemaan semmoista mutatoitua leppäkerttua ja jotain. Mutatoitu larva semmoista vastaan, niin ne on vähän ne on aika paljon hardcorempia. Mä löysin ainakin. Mehän voidaan koittaa kiertää tuolta mehiläisten vierestä. Ehkä se auttaisi. Joo, ainakin mä löysin niin, itselleni kaasunaamari. Joo, se on siellä on meille kaikille semmoset. Mehän voidaan koittaa. Että jos se ei tavaari mitään ekstraa, niin... Seikkailu alkakoon. Mutta joku isompi tuolla vasemmalla. Onks toi... Stinkpakki oisko? Näyttää Stinkpakilta. Joo, se on tonne iso tumma. Tumma mörkö. Niitä on kaksi, vai... Hetkinen. Onks se nukkuu sinne. Tali menee rohkeasti voittaa onneensa. Flippenillä on joo. Eikö teillä on jouset? No, ampukaa te se sitten. Mm. Se olisi aika lähellä seissiä, että sinänsä ei haittaisi, jos kuolisi. Ei olisi paha. Ja sit aina vaikka tuossa on kaksi, jos se toinen herää, niin... Sit vitu. Tulee. Oh, fuck. Tuomas. Mulla on kaasunaamari. Mulla on kaasunaamari. Se ei ainakaan... Mun täytyy oikein laittaa. Joo. Joo, se ei muuten... se auttaa tähän se kaasunaamari. Ei tuli olemaan tässä. Mä oon tällä maitti perseessä. Ootas mä vedän näitä kaasunaamarin kanssa. Se on mun perässä. Nice. Arrovia ja stinkpukkeja. Kerätäänkö tässä nyt kaikki nuolet sulle sitten? Joo, mä voin. Tio oli kyllä vähän... En ihan oottanut noin heikkoa sulle. Kyllä se auttaa siihen kaasuun, mutta... Joo, siis eihän toi pystynyt tekemään mitään toi stinkpakki sillain, koska... Onko se niinku se... Et siis, kun mulle se meni rikki, kun se Stingpack oli kuollut. Täältä tulee jotain outoa. Et onko se niinku se kaasu, mikä sen rikkoo, vai se fyysinen damage? Siis saattaa. No siis kun... Se on se kaasu. No siis kun, mä en niinku ottanut siltä fyysistä damagea sieltä Stingpackilta. Siis mä olin aika silleen etäällä kuitenkin ammun jousilla, ja silti se meni rikki. Joo, mä olin lähiksessä, että täytyy katsoa videolta uudestaan, mutta... Näytti siltä, että siinä se meni fyysisestä rikki. Onks jollain inventorissa kaksi kaasunaamaria? Ei oo. Mulla on vaan yksi. Mulla on yksi vaan. Huomas. Huomas meidät. Jaha. Ei se näytä ihan siltä. Eikö se niinku agroissa huomaa? Tai ei se agronossa, vaan silleen niinku
hämmenty silleen, ei sit päästä. Ai, täällä on katovara spiderlingi täällä. Vittu. No, alkaa paljon HP täällä spiderlingi. Toinenkin. Tulee. Tulee! Vittu. Nyt lähdetään pois. Lähti. Se on wolf spideri vielä. Tulkaa hakemaan mut, kun ehditte. Apua! Mä varmaan pääsen hakemaan rami. 20 sekkaa. Mä en hakee. Ei vittu. Ehtii. Ei vittu, sun toi spiderlingi. Eikä! Älä jää siihen perkkoon, kiitos. 10 sekkaa aikaa. I need some help. Peter, hang in there. You're gonna be okay. Noi tappaa. Ei saatana. Se keskeyttää ton hiilaamisen vaan. 7 sekkaa aikaa. Ja mä voin mitään. Iso häväkki muuten tulee sun selkään kohta. Ja mä kuolen. Voi vittu, tää menee ihan vituilla. Eikö siinä ollut sinne yhden lyhdyn ympärillä pörrässä aika paljon? Siellä jossain tuolla oikealla puolella. Tosta Oaklapista vielä niinku oikealla. Oaklapista, ja niin siellä päin. Niin siellä siis, noissa lyhdyssä itseasiassa on totta. Noissa lyhdyssä on näillä yöllä aina. Mut täällähän on kans lyhty. Aina vaan, se on vähän korkealla. Sielläkin vois olla, joo. Mä vaan muistan, että täällä oli muistaakseni nättejä paljon. Täällä oli se, se joku leluukko. Mistä mulla oli heti niinku perheessä monta knättiä. Mun täytyy myöntää, että Conan Exilesissa on Cthulhu-monstereita, mutta tää on silti pelottavampi. Ahdingossa. Niin, täällä on tää meidän kakkospace. Joo, täällä oli tää meidän Okay. Tässä tähän muuten laittaa. Täällä on jotain knättöroustia ja kaikkea. Mä voin just tähän, kun mä laitan sen yhden latojen B-ks, niin sen tän vaikka A-ks. Niin tunnistaa sitten, että meillä on B-beissi, meillä on A-beissi. Eikö tää anta niitä näitä toukkia? Tää on meni siihen suuntaan. Joo, mä kerään täältä. Täällä on sciencea mun täällä. Katos, täällä on bombardieri. Joo, semmonen kannattaa kyllä tappaa. Okei, tää on sitten muutikin. Mä en tiedä, miten se ympäristö tää on, että on kaks bombardierin seikkaa sinne alas. Ja noita punaisia ötököitä. Ja noita, mitä nää on? Maitteja. Mä en tiedä maitteja. Otanko me toi yks bombardieri sit? Vois ottaa. Okei, no mä annan sitten ampumaan sitä. Alan ampumaan. Mulla on maitti perseessä, kato. Joo, mä tapaisin. Se vaan on tossa. Ampukaa joku toinenkin vaan mua. Joo, mä liitän nuolet tähän. Joo. No, maitti tossa. Joo, toi ei liiku mihinkään, niin voin ottaa tähän sillistä. Mitäs sun on toi grab? Ai se oli larva. Ei oo kuin larva. Ikinä ei oikein tiiä, kumpi se on. Niin, se on jos vähän. Se on se grab, niin sit se on se, mistä saa sitä, jos saa tän armorin, mikä mulla on, niin Joo, mulla Ramilta taitaa puuttua vielä se grab. Mulla on päällä. Grab, Oxla Grab Armor. Ah, okei. Okay. Nice. Sulla on, niin joo, sulla on Ant. Vai, niin sulla on toi Ant-kypärä ja polvisuojat. Polvisuojat ja sen Grab. Niin ei mulla koko setti. Helmetin. Ahaa.
Se on varmaan se muurahais tai joku semmonen base, jos me siellä käytyy. Tää on eri suunnassa kuin se, missä me käytiin. Ne knätit. Hyi! Mitä? Okay. Se kiipeä sinne lyhtyyn. Älä sano. Missä se tulee? Se on nyt paikallaan. Se on niinku tossa... Vittu, se vaan pelästyi. Miks se nukkuu? Se meni nukkumaan tohon niinku lyhdyn alle. Joo. Okei, täällä olisi varmaan ehkä turvallisempaa kuin se. Okei, mä oon löytänyt jo useamman. Okei, se nukkuu. Mikä vittu? Okei, koettikaa sen levit. Täällä on toinen. Alarinteessä on toinen. Tulkaa tänne ylös. Täällä on turvallisempaa kuin siellä. Joo. Ei vittu, toi yks hämähäkki bugaa mun koulua. Näitä on kolme. Tulee alhaalta. Okei, se on jumissa, se ei pääse tänne. Pääsinköhän mä se... Kuten sanottiin, täällä ylhäällä on turvallisempaa. Eikö vaan, mulla on piiritetty. Joo, mulla on kuin paljon näyttöjä. Acronille päin pystyt, jos pystyt irtautumaan, niin siellä ei ole ketään. Ei vittu, mulla on liikaa inventorissa. Okei, nyt ne jäi taakse. Joo. Mä tiputtelen gnätin lihaa sinne, koska mulla on liikaa sitä. No mä pysyttelen täällä nyt hetken aikaa. Mä koitan kiertää sinne edestä. Inventory full. Mitä me ei tarvita? Plant fiberia ei tarvita. Sitä on muutenkin liikaa. Joo, gnat meatia ei periaatteessa tarvi, mutta gnat fassi. Oi, mitä? Raminoi. Sä mikin tiputit tuolla plant fiberilla meikäläis. Ollaanpa sitä nyt hermostuneita. Ne niinku kun ne 100 plant fiberia tippuu tuohon naamaan eteen, niin sitten alkaa työtää mua pois. Hei, haluatko pari nuolta? Ne... Joo, niillekin on käyttöä kyllä. Ne voi laittaa vaikka sitten tuohon eläinperäisiin tuotteisiin tuohon. Onko tässä komposti niinku Codan Exilesissa? No siis tässä voi niinku viljellä. Gardeniin voi laittaa siis kasvamaan ja toi spoiled meat, niin se lyhentää sitä aikaa, missä ne kasvaa, eli tulee nopeammin. Joo, kyllä. Tuossa tehtiin tosiaan niin kuin lannotetta, niin siis niin kuin komposti tehtiin Conan Exilesissa, mihin pistetään niin kuin pilantuneet. Joo. Joo, ja se vaatii vielä vettäkin. Et siinä on yllättävän niin kuin realistisia piirteitä taas sitten. Jos se vaan kerkiää pistää naamaan, kun se pitää jäästä karkuun. Jäästä. Jos olet keskellä sitä aluetta siellä jossain, niin se on ei välttämättä kerkiää niin juokseen mihinkään. Että se pitäisi niin sellainen nopea menun käyttö olla. Että... Laittaa sen katsoa tuota Quick Selectiin, niin sitten saa heti sen. Jaha. Joo, katoppa tuota leppäkerttua tuolla. Joo, mitä? Sillä kasvaa jotain niinku selässä jotain tommosia. Se on ihan mutatoitunut. Mut siellä on bombardieri siinä vasemmalla. Eikä. Aika hullun näköistä. Okei, mä laitan ton pikselekin. Mikähän paikka tää? Mikä paikka tää on tää? Ihme rotko täällä. Kaasua joo. No, ollaanko me menossa? Meidän pitää, joo. Meillä on vielä kaasun alue. Päästäänkö me jostain menemään? Niin, tuossa on toi harava. Joo. Ai niin, vai olikin joo. Totta. Se menee toiselle puolelle. Mä pistän sinne tonne toiselle puolelle niin kuin
onnenmarkkerin, niin tota, että missä se raja olisi sitten, ehkä missä voisi loppua. Ehkä. Ei, se on kartassa piirretty toi kaasualueen raja. Onko? Oh. Mikä se sitten on se loppu? Siinä on semmoinen niinku ohut raja. Ja siinä on niinku biohazard-merkki vasemmalla puolella. Niin, mutta siis se toinen raja tuonne niin toiselle puolelle. Joo, no. Että milloin se loppuu, niin mä piirsin, mä päätän merkin tonne, että niin, ehkä, niin, ehkä, ehkä se voi tuolla loppua. Ehkä. Joo. En siis tiedä. Katsotaan etelä kuin reitti sinne. Itänaamari on katsot itsestään kuluu. Että... Kato, mikä tuolla on? Näetkö tuo tuonne sininen tommonen, niin kuin tämän kuppia olisi siellä? Joo. Mikä niinku, vittu? Mä mossahtelee tommosia ihme. Lähteekö se niinku noista se? Joo. Se tota tää. Hei, tuo on sulka. Variksen sulka. Okei, no sitä me tarvitaan. Okei. Se, tuo on tota science-siäkin. Okei, nää on larvoja ilmeisesti. Joku. Okei, gasmaski. Joo, tulee. Gas, oikealta tulee. Mikä mun kippu? Tää heru mitä suojaa vaan. Okei, okay, no niin. Infected larva. Fungal growthia 20. Oi, jes. Sitä me tarvitaan. Me tarvitaan fungal growthia. Niin, eli se tarvii noista infesteetteistä oltua. Joo. Kuka ampuu jostain? Jotain. Se on siellä lisää larvoja. Ai saakka, mistä se ole? Alhaalta. Okei. Okay. Ei sinne uskalla hypätä, mutta... Se ampuu aika tehokkaasti. Ja nyt ainakin näyttää niinku, että gas mask, sit toi biohazard-merkki, eli se suojaa hyvin tolta. Joo. Jos noinkin toi tommonen sininen viiva, et se menee. Vittu, ne tulittaa aika... On se aggressiivisesti tulittaa kyllä. Hämähäkki tulee kohti. Koska kauas pois. Onko? Flyppeni ja teidät vieressä. Joskaan. Ui perikä. Voitko mennä tuonne alas ja saada se koittaa saada ne larvat tapettua? Koska nyt enää gasmaski vaikuta täällä. Koska tota noin, niin siellä on se... Joo, sieltä se tulee sen päin. Se tulee jo. Lähti pois. Jes. Nimittäin siellä on sciencea ja tota noin, niin... Mitä saa sanoa, kun sitä ei mene fungal growthia sun muuta. Pääseekö tuosta alas? Tota... Sinne vaan hyppää, mutta toisaalta miten sieltä pääsee pois. Tätä pääsee alas, mutta en tiedä, pääseekö sieltä ylös takaisin. Niin, se on vähän silleen, että miten sieltä pääsee sitten pois. No okei, tuolta pääsee. Siinä on sitten jo hämähäkki on tuollakin. Tästä pääsee pomppimalla. Joo, mitään infected hämähäkkiä vastaan ei olisi kyllä kivaa tapella. Joo. Okei, nyt yksi larva on tullut ylös. Strangespore tarvii kakkostason työkalun ja... Onko se vasara vai kirves? Vasara. Kirves siis. Joo, ammutaan vaan. Ei kun se räjähtelee. Aa, se spore, eli se täytyy aika nopeasti niinku hakata. Oliko teillä kakkostason työkalu? Ei vasara. Mulla on vaan kirves. Joo, vasarasta ei oo kakkostason. Mitä? Jes, muistakaa, siihen pitää asettaa vierikseen se respawn point. Eri lokate. Set respawn point. Noin. Okei. Okay. Kuutaanko me tässä sitten vai? I can't be the only one feeling tired. Time to hit the hay. I mean, this is probably what father the water is. Huomenta.
No niin, huomenta, tässä on tämä. Huomenta, huomenta. Leiri. Sitten. It's no lemon crime, but it's better than nothing. Hoitoksia kohti. Take that, vampire! Fungaa Croftia voisi hommata lisää. Vai haluatteko te mennä syvemmälle kaasualueelle? Mennään vaan, sieltähän sitä fungalkrottia löytyy. Kaasuryhmän erikoisalaa. Se tuntui vähän vaaralliselta se rotko, ja tässä ei sentään pysty kiipeämään pystysuoraan seinämään niin kuin Conanissa. Joo, täällä ei oo tota... Täällä ei oo... Ihan tossa joku... Joo, okei. Okay. Joo, koetaan päästä sinne... Okei, nyt on edessä leippäkerttuja, joilla on aikaa infektiä. Joo. Halutaanko me se? Oho! Me sitä vastaan. Itse se näyttää kyllä hullulta. Siinä varmaan agro, jos mennään lähelle. Ei. Kyllä se agro. Agro. Se on puhutaan. Granaatin heitti mieleen, olis poret. Muurahainen taas. Sitä ei saa agrota muurahainen. Mutta toisaalta agros, mulla on aika hyvin, mulla on aika hyvin nuolia, että... Murahainen tappelee sen kanssa. Joo. Tarvii vaan vettä kyllä. No, se on varmaan sitä infected vettä, niin se ei olisi kai hauskaa. Hyvätä pommit. Hei, hypätään täältä alas ja tiirretään sinne kalisteriin. Aijaa. Tapetaanko se kai? Tapetaan vaan. Okei, okay, peljätään. Sillä on sitten ihan pirusti HP. Joo, niin se niin siltä näyttää. Siellä on kaksi larvaa. Ramintata. Vai onks ne jotain? Infected jotain. Mitä? Infected maitti. Niillä on ihan hirveä kestävyys. Maittit oli ärsyttäviä, niin tää on tuplasia. Mutta kun ne maitit, niin mä tätä leppäkerttua häiritsin. Oho, tää on aika hoose. Joo, tästä varmaan saadaan toi, jos vaan toi ihmen pommitus ei osu meidän päälle. Pitää juosta pakoon niitä pommeja. Sain siellä. Miten se maitinella tapettu, koska sillä on nyt häiritteellä tätä mieltä? Nosta vaan, Henry. Joo, mä hoidan ton maitin tästä. Kylmäs nyt toi leppi menee. Lää, katsotaan kaiken. Tuu. Sä sait aikahan nopeesti ton maitin. Se on, se oli aika lopu. Vedän vaan. Hiiliä. My mom always says I light up a room. Nyt. Dark Souls. Meidinkin. Tulee muuna akrona. Se on hyvä, että se pitää... Tai sitten Fretsa, jos se vaihtais tota... Kiintopistettä. Ei, mulla on stamina ihan lopussa. Tosi hitaasti tulee stamina. Ota vaan backiin, jos... Se... Kato, muurahainen tuli auttaa. Muurahainen tuli auttaa meitä. Joo, se akrosta muuta. Voi, että meidän aseet eivät tarpeeksi voimakkaita. Mutta tää menee näitä hitaasti. Vähän osuma. Kohta puolessa tässä. Oi, perkele! Raka.
No, ehkä se on hyvä, että se on muun asuna, kun tää sitten hakkaan. Tää on hirveen hitaasti takaisin. Joo. Joo, tosi itse tulee stamina takaisin muuten, nyt huomaa, että... Tääkin on saavutus, me saadaan yksi tommonen tapettu. Jep. Stamina tulee noin hitaasti. Se seuraa mun. Mulla on sitten vesi ihan nollissa, että... Ah. Mä etsä otit sen osumaan? Ei no, piti vaan vähän juosta. Vesi tulee, mulla on vesi täysin lopussa. Lähtee heltti. Mä tiputan sulle mun kanttiin, niin mulla on tota... Ota mun kanttiin. Ota mun kanttiini täältä. Tässä on yksi annos vettä. Joo, mulla on kans drink or die. 2 minuuttia. Don't even need to boil it. Okei, mene vaan hakeen vettä jostain. Me hoidellaan tää sitten. Sorry guys. Ei mitään, ei mitään. Kesken taistelun. Ei mitään, ei mitään. Mistähän mä löydän? Okei, pommi. Mä tuun ne kyllä kohtamaan maat jostain. Tää on aika lopussa, tää on aika lopussa, et silleen... Yes. Ei mistä on tää vettä? Jostain, please, nyt on, yes. Ihan, se on ihan kolme. Yes, mä oon vain. Kuoli. Yes. Okei, okay, no mä otan lisää vettä tällä sitten. Tossa on maassa sun kanttiini. Yes. Yes. Vittu, mikä työ. Se tappoi meidän kaveri. Mut siis mä toi päivitetty siis jousipyssy ja miakka niin tota vie aika hyvin tota HP:ta näiltä. Joo, mä olin päivittänyt siis... tän keihään, että... Joo. Noniin. Aika moista. Meneekö takaisin?